Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FIFA 21 Foodraft-videon pariin. Täällä me ollaan FIFAn parissa ja tänään meillä on mielenkiintoinen twisti. Mehän ollaan tehty vaikka minkälaisella twistillä näitä drafteja, mutta tänään on twisti, jota mä en ole pitkään aikaan tehnyt. Eli tänään tehdään nopein Foodraft. Säännöt on tosi selkeät, eli otetaan vaan se pelaaja, jolla on korkein pace. Eli jos on vaikka Aubameyang ja Ibra vaihtoehtoina, niin Aubameyang, koska Aubameyang on nopeampi, joten tää on ihan selvä kuin black koko homma. Eli mennään tosta 300 FIFA pointsilla, ja tässä vaiheessa, jos haluatte lisää Foodrafteja tai ylipäätänsä ihan mitä tahansa sisältöä, niin muistakaa ihmeessä laittaa se kanava tilaukseen, koska se ehdottomasti kannattaa tehdä. No nyt sitten, meillä on mielenkiintoisia vaihtoehtoja. 5-2-2-1, 4-3-3, 4-3-3 defend, 4-2-3-1 wide, 4-2-3-1, ei kun niin tähän oli, mitä mä selitän, 4-4-1-1. Mä varmaan otan 4-3-3, se on se, vai mites, vai pitäisikö kokeilla 4-2-3-1 widea? Sitä mä en oo pitkään aikaan, mä voisin. Vähän vaihtelua. Haki, David Silva, Nedved, Neymar, Di Maria. Ai, todella hyviä pelaajia. Neymar on nopein 91 paceillä, joten Neymar ehdottomasti ikoni. Meillä on kaksi ikonivaihtoehtoa. Ikoni olisi siitä ollut tietysti tavallaan helppo, että se olisi saanut linkattua, mutta kyllä me Neymar ehdottomasti otetaan ilomielin vastaan. Sitten kärkihyökkääjä. Martinez, Werner, Giroud, Jovic ja Lacazette. Tää on aika helppo. Wernerillä tosiaan 91 pace, joten Werner. Mä veikkaan, että tästä meidän squadista tänä päivänä siitä tulee aika nopea. Täältä Lozano, Gnabry, Hakimi. Ei oo totta. Siis ei oo totta. Yleisesti jos tulee 95 pace, niin ei oo hirveästi arvaamisen varaa, että se on otettava, mutta tällä hetkellä meillä on kaksi vaihtoehtoa. Kumpi me otetaan, Hakimi vai Lozano? Hakimi on sinänsä ehkä, koska se on Interin pelaaja, sen saa ehkä helpommin linkattua, mutta Lozano olisi kyllä tavallaan, mä otan Hakimin ihan vaan sen takia, että todennäköisesti tulee enemmän Interin pelaaja kuin Napolin pelaaja, joten se oli ehkä se syy. Ödegaard, Coutinho, Bernardeschi, Joao Pedro ja Draxler. No täällä ei kyllä mitään äärimmäisen nopeita. Bernardeschi on näyttää olevan nopein. Ja harvoin 80 pace Camilla on tavallaan se nopein, mitä näistä vaihtoehdosta. Mutta ei voi mitään. Bernardeschi siitä ja sieltä ensimmäinen CDM. Ja Andidillä on 71 pace ja se on näistä nopein pelaaja. Joten siitä. Ja toinen CDM. Gaye, Fernando, Jacaria, Andre ja Kimi. Chakarialla on 83 pace, se ei yhtään linkkaa tänne näiden muiden pelaajien kanssa, mutta mulle ei oikeastaan ole vaihtoehtoja, koska tämähän on nopein Foodraft. Vasenta laitapakkia, Ismaili, Alex Telles, Escudero, Guerrero, Van Aanholt. Van Aanholtillahan on 90 pace ja se saatas tuolla periaatteessa Andidin kanssa linkkaamaan. Vaihdetaan nyt heti näiden paikkaa. Katsotaan, jos tänne tulisi toppariksi joku nopea valioliigatoppari, vaikka Gomez. Ei tuu. Nopein näistä on Rekik, eli Sevillan toppari. Okei, Rekik siis tosta. No se linkkaa Van Aanholtin kanssa. Siinä mielessä ihan jees. Ja täältä Lindelöf, 72 pace. Ja se on meidän korkein pace näistä pelaajista. Alright. Kemistriä ei oo. Sitä meillä ei kyllä täältä, tai sitä ei tästä skuodista kyllä hirveästi löydy. Mut me ei oikein sille mitään voida tällä hetkellä. Täältä nopein näyttäisi olevan Matsraoui. Eli sieltä sitten vähän Hollannin liigaa vielä mukaan, että tulee mahdollisimman vähän sitä kemistriä. No sitten, katsotaan speediä. Eli tuolla muun muassa Mandandalla 4.9, Castelsilla 4.7. Lenolla näyttäisi olevan 5-6 speed, joten Leno on varmasti näistä otettava. Ja se nyt siis rating 84, chemistry 5-5.
Katsotaan, miten tää tästä nyt rakentuu. Täältä nopein on Kies Check, jolla on 51 speed. Alright. Sitten lisää vaihtopelaajia. Mendy, Escaio, Ismaili, Escudero ja Sergio Ramos. Ramos olisi tietysti tavallaan pelaajana näistä se paras, mutta nopein on Ismaili, joten Ismaili on siitä otettava. Sitten seuraavaa pelaajaa. Nyt jotain nopeeta. Bruno Perez 91 pace. Se on näistä se selkeästi se nopein. Ja Perezhän saadaan, jos me Perez tohon laitetaan, chemistry itse asiassa nousee. Pistetään se nyt hetken ajaksi siihen. Katsotaan, mitä me näille muille pelaajille tehdään. Milner, Tsukankov. Tsukankov, sillä on 85 pace, joten siitä niin. Ehkä jotain. Vähän nyt tarvittaisiin sitä chemistriä tänne kyllä. Douglas Costa, 93. Coman, 93 pace. Coman olisi ehkä siitä. Son olisi kyllä ollut kiva. Coman olisi ehkä siitä, koska se on ranskalla, mutta toki Brasiliakin linkkaa kyllä äärettömän hyvin. Mä otan nyt Douglas Costan. Sitä me ei voida. Tossa itse asiassa sen chemistry olisi yhdellä parempi, mutta kyllä nyt Neymaria pelotetaan. Katsotaan, tää on nyt niin sekava tällä hetkellä. Immobile, Benzema, Sterling, Di Maria ja Gareth Bale. No Sterling nyt ehdottomasti. Ja Sterlinghän lisäisi 12 chemistriä. Se on niin kuin aivan ehdoton. Neymarille, katsotaan. Neymar nyt viimeistään vaihdosta tulisi peliin mukaan. Se on niin kuin ihan viimeinen sauma. Tai se on niin kuin selvää, että Neymar vaihdosta tulisi. Mane 94 pace. Jos me nyt Mane laitetaan tähän. Ja saataisko vielä Sterling vaikka. Niin se kyllä sit vaan laskis, jos me Sterlingiä. Ei kun laitetaan Sterling tähän, itse asiassa chemistry nousis. Onko tällä jotain? Ja näin ollen se nousis vielä enemmän. Nyt chemistry on 75. Me sit vaihdettais näiden pelaajien paikkoja oikeassa pelissä, et ne ei niinku pysyis tällaisina. Van Bissaka, Messi, Thiago, Hummels, Kieli, niin voi perhana mä sanon. Van Bissakalla on yksi korkeampi pace kuin Messillä. Sitten me oltais, Thiagokin olisi tietysti ollut kyllä hyvä chemistrin kannalta. No, Van Bissaka tosta. Ja jos me Van Bissaka laitetaan nyt vaikka tohon. Näin ollen chemistry on 7-7. Ja vaihdosta sitten mahdollisesti sieltä olisi Sterlingiä ja Neymaria tulossa. Että sieltä olisi aika kovia vaihtomiehiä kyllä kehissä, tai kehiin. De Jong, Plea, Davidson, Sabitzer, Uduokhai. Davidsonilla on 82 pace, joten siitä. Ja lisää pelaajia, montaa pelaajaa täällä ei enää oo. Eli nopein näistä on, onko se Ketsiora? Olipa vaikea nimi sanoa. Se kuitenkin on näistä nopein, joten siitä. Nainggolan 85, please. Yes, Nainggolan, kattokaa, 85 pace. Se on näistä nopein. Huikeet. Huikeet. Ja Nainggolan tohon. Ja näin saadaan chemistry 80. Ja tosta se saadaan vielä 82. Hei, mehän saadaan tästä ihan kivasti. Pitäisikö meidän pitää Nainggolan tässä? Nainggolan on kyllä hyvä myös ylöspäin. Katsotaan nyt, mitä täältä viimeisestä tulee. Se voi olla ratkaiseva, mutta ei kuitenkaan ole. Florian Thauvin. Ja näin ollen, nyt sitten hoidetaan tää kenttä tästä. Sterling ehdottomasti tonne. Ja siinä se sitten Davidson vielä. Ei, pistetään Florian Thauvin. Ja onko meillä jotain muokattavaa tässä squadissa vielä? Bruno Perez. Tohon me saadaan chemistriä 2 nostettua. Ja tää Davidson tulee tähän. Ja näin ollen nyt sitten varmaan meillä on niin korkea chemistry kuin tällä squadilla vaan tälleen silmämääräisesti ainakin. En mä ainakaan näe, että me saatais yhtään kovempaa enää. Joo, tällaisella squadilla. Sitten vielä otetaan tosta ihmeessä manageri vielä. Ja sit lähdetään ekaan matsiin. Et tosi mielenkiintoinen, tosi nopea squadi. Tolla me saadaan yhdellä, tolla yhdellä, tolla yhdellä, tolla
neljällä ja otetaan tosta Wilder. Näin ollen rating 84, chemistry 88. Yllättävän korkeaksi me se chemistry saatiin ottaen huomioon, että kuinka huonolta se tossa yhdessä vaiheessa näytti. Ja ei muuta kuin peli lähtee tästä. Ja tässäpä sitten on ekan vastustajan skuadi. Se on kyllä, se on aika hullu. Siellä on Neymar. Sit, miksi mä en muista ton ikonin nimeä nyt? Mä oon ton monta kertaa nähnyt. De Jong, Koke, Messi, Van Aanholt. Mä en muista näiden. Hierro siellä ainakin oli topparina. Mä en jostain syystä muista näiden ikonien nimeä nyt yhtään. Jotenkin tämmöset totaaliset blackoutit, koska ne kuvat on just siltä, ne ei näytä enää siltä. Niin mulla menee sen takia varmaan ihan sekaisin. Mikä se olisi nyt paras peliasento niinku tässä, kun mä istun tällä tuolilla? Se on nyt se isoin ongelma tällä hetkellä. Mutta hei, voittoa lähdetään ehdottomasti hakemaan, vaikka nyt se chemistry onkin vähän mitä on. Ja muutenkin sekalainen squadihan tää on, siitä ei pääse mihinkään. Mutta on meillä siellä hyviä pelaajia, joten sen piikkiin me ei oikein voida tätä ottelua laittaa. Ei ainakaan ennen kuin me ollaan niinku pelattu ensimmäistä matsia. Hei, ai, nyt pelataan kyllä pahasti. Mä otan yhden vaihdon heti. Mulla on nyt suurin ongelma tässä pelissä se, että tää näyttö on tosi huonosti. Hetkonen, miten mä sen nyt oikein laittaisin? Voisiko mä pelata näin? Tää on nyt niinku se suurin ongelma. Vaihdetaan nyt, otetaan Bernardeschi pois ja pistetään suoraan Neymar tilalle. Saaks näitä? Joo, niitä ei saa muokattua mitenkään. Valitettavasti alkoi taas samalla tavalla kuin kaikki muutkin draftit, eli menemme häviölle Messin maalilla. Ja eipä tuossa oikein mitään selitettävää valitettavasti. Mä en nyt mitään selitettävää keksi. Muuta kuin, että nyt... No joo. Taas tullaan. Nyt on tehtävä. Nyt. Rauhassa. Rauhassa. Hakimi viimeistelee. Ja 32 minuutin kohdalla tilanne on 1-1. Se oli rauhallista peliä. Näin meidän pitää tää hoitaa. Ensimmäinen puoliaika päättynyt, vastustajalla pallohallinta, meillä on enemmän vetoja ja paikkoja, vaihtoja. Sterling nyt Hakimin tilalle, mä säästän Kostan vielä. Pistän Neymarin tohon ja Sterling pääsee nyt, Werner pääsee nyt niinku laitaan ja katsotaan miten me tästä nyt sitten. Mun tarvii tehdä vähän vaihtoja. Mä haluun testata Neymaria ensinnäkin tuolla kärjessä, että miten se pelaa. Vastustaja saa vaparin ja me otetaan nyt kyllä Werner. Siis toi on ihan järjettömän huonossa paikkaa tää mun näyttö tällä hetkellä. Miten se on näin huonossa paikkaa? Musta tuntuu, että mä en näe mitään siitä tällä hetkellä. Pistetään nyt Kosta tonne. Kosta, hetkonen, kumpijalkainen Kosta? Kosta on vasenjalkainen. Mä pistän Kostan, vaihdetaan Kosta ja Manen paikkaa. Tehdään tämmösiä radikaaleja muutoksia tähän squadiin nyt. Ja... Ui, se oli lähellä se. Ja... Sit, ylöspäin. Ylös palloa. Van Aanholt. Kosta. Tuoreella virralla. Tule. Jaksat kyllä tulla. Ja niinhän Kosta jaksaakin. Sinne. Siitä! Ja pallo tulee edelleen meille. Ei. Mitä löysiä syöttöjä nää nyt oli. Sterling! Nyt! Come on! Nyt se menee. 77 minuuttia pelattu ja Sterling pääsee täysin läpi. Nyt oli sellainen paikka, että enää ei vaan yksinkertaisesti voinut mokata. Nyt Sterling! Sterling taas! Ja Sterling pistää upeasti 3-1. Ja peli on paketissa. Vastustaja ei 3 minuuttiin enää 2 maalia teemaan. Mä pidän siitä nyt kyllä huolen. Siihen päättyy peli. Ja pidemmittä löpinöittä mennään suoraan tokaan matsiin. Eli seuraavaksi näettekin juuri toisen vastustajan squadin. Tässä sen näette. Rolle, Lukaku, Lingardia, eli The Goat, De Bruyne, Allan. Noinko nopeasti se lähti? Voi. Come on, Neymar! On läpi, siitä!
ei mikään huono veto, mutta maalivahti valitettavasti saa gäpälänsä väliin. Tullaan nyt uudestaan Neymarilla. Pistetään siihen Hakimille, tulee vähän liian kova syöttö. Mitäs? Liukuko mun pelaaja just äsken ohi pallosta? Näittekö te, liukuko mun pelaaja juuri äsken ihan brutaalisti vaan ohi pallosta? Mä oon sanaton. Se oli kyllä, siis propsit tälle äijälle, tälle vastustajalle, se on kyllä ihan jees kikkailemaan esiin mitään, tai siis on hyvä. Koska siis sehän vetää mun puolustajat aivan kanveesiin noilla kikoilla. Siis sekin, kun se ohitti mun maalivahdin, se oli siisti maali. Se ei ollut mikään räkämaali, että eka päin ja sitten sen jälkeen. Mullahan ei ole mitään haju, miten tässä kikkaa. Tai siis mä tiedän, mutta mä en osaa tavallaan hyödyntää niitä tässä pelissä. Mä oon niinku siinä ollut aina Fifassa tosi onneton. Että ei niinku siinä mitään, on tää niinku hyvin pelannut. Mutta no joo, häviöllä ollaan, 2-0. Ja varmasti puoliajalla tehdään jotain sellaisia vaihtoja, jotka saattaa vähän helpottaa tätä meidän hyökkäyspeliä, koska se on ollut tällä hetkellä aika skankeeta, niin kuin näette. Ei tässä tule niinku yhtään mitään. Werner! Nainggolan! Tässä saa kauhean helposti niinku blokattua puolustajilla noita palloja. Tässä näette statsit. Vastustajalla on vähän enemmän vetoja ja otetaan nyt. Mä otan Wernerin timpan, otan sen vaan pois. Mä otan niinku kylmäviileesti pois. Päästetään Sterling nyt kärkeen ja Costa taas tänne. Sterlinghän oli tosi hyvä viime pelissä. Sehän teki 2 maalia ja ne oli todella ratkaisevat ne maalit. Joten siinä mielessä mä odotan kyllä paljon Sterlingiltä. Ja saa nähdä mitä me saadaan. Mä veikkaan, että kyllä me ainakin 1 maali tässä maatissa saadaan. Nyt siellä olisi huono syöttö. Siellä olisi ollut Neymar aivan nyt! Siis miten sä sait onkin blokattua? Miten ihmeessä? Nyt! Come on! Oliko Sterling? Kyllä vaan, lopulta se menee. Ehkä vähän onnenkantamoisella lopulta, mutta siinä oli niin monta paikkaa, että sen oli kerta kaikkiaan pakko jossain vaiheessa sen pallon mennä pömpeliin. Ja nyt se 1 maali on tehty, tarvittava kavennus saatu, joten nyt vaan tasatusta hakemaan. Hei. Se teki taas ton saman. Mä kyllä uskaltaisin väittää, että nyt oli kyllä vähintäänkin näytti paitsiolta. Jos se nyt ihan suoranaisesti ollut paitsio, niin oli kyllä ihan siinä rajamailla. Fifassa on välillä nää, mä en niinku sano, että tuomarit olisi huonoja, mutta välillä on vähän se niinku näyttää silleen, että hetkonen, eikö mukaan ollut paitsio. No, en lähde siihen nyt sanomaan. Se oli joka tapauksessa vastustajalta jälleen todella hyvä viimeistely, propsit siitä. Mutta meillä on vielä aikaa. 85 min pelattu. Tässä on vaikea mitään 2 maalia enää saada, mutta jos nyt 1kin saatais, sieltä ihan hyvin tullaan. Ja siis meidän syötöt epäonnistuu tänään kyllä pahasti. Hävittiin, voitettiin eka matsi, hävittiin toinen, joten siinä mielessä aika tasapainoinen foodraft, voisiko näin sanoa. En mä niinku pettynyt, tää oli ihan kiva tehdä tavallaan nopein foodraft siinä mielessä, koska nopeutta tässä joukkueessa oli. Siitä ei pääse niinku mihinkään. Vastustaja ansaitsi voittonsa, ja that's it. Nyt, joka tapauksessa, pistäkää ihmeessä ehdotuksia, että mitä muita foodrafteja te oikein haluaisitte. Koska näitä twistejä voi keksiä niinku maailman ääriin. Näitä on niinku ihan loputtomasti, joten tonne kommentteihin alas kaikkia hassuja ja hauskoja twistejä, että millä mä tuun tekemään seuraavan foodraftin. Ja mä sit todennäköisesti jonkun niistä toteutan. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata ja muistakaa laittaa kanava jakoon. Pistäkää myöskin ilmoitukset päälle, saatte tietää koska mulle tulee uusi video. Nyt se on mun puolesta, moi!